No se voi tarkoittaa monenlaisia asioita. Se tarkoittaa todennäköisesti sitä, että määriteltäisiin korkeakouluun ainakin ensivaiheessa muutamien tuhansien eurojen lukuvuosimaksu. Mutta sitten sellaisista maista, joissa nämä maksut on otettu käyttöön aikaisemmin Euroopassa, niin on kokemusta siitä, että kun aluksi otetaan hyvin pieni maksu käyttöön, niin sitten ajan myötä julkisen rahoituksen määrä koulutukseen vähentyy, koska ajatellaan, että kyllähän tässä nyt voidaan vähän tämän henkilökohtaisen vastuun määrää lisätä ja niin kuin lukukausimaksua pikkusen vaan kasvattaa. Et, et esimerkiksi äh, Englannissa oli vielä, vielä 90-luvun lopulla tuhannen, tuhannen punnan maksu, josta sitten nostettiin 3000 tuhanteen puntaan tuossa 2000-luvun puolivälin paikkeilla ja nyt sitten muutama vuosi sitten nostettiin yhdeksän tuhanteen puntaa. Et, et semmoinen aika, aika raju kasvu on tapahtunut esimerkiksi siellä.